Hyvää iltaa, hyvät naiset ja herrat, ystävät ja viholliset. Minä olen Korpyry, ja sinä et. Niin hyvässä kuin pahassa. Ja tässä meillä on mun ensimmäinen pelini. Black Ops 2. Tosiaan jotkut ihmiset oli pyytänyt multa, että mä laittaisin ensimmäisen pelini YouTubeen. Tuli siihen sitten minkälainen tulos vaan. Ja no, tää tulos ei itse asiassa ole yhtään huono. Itse asiassa aika hyvä tulos. Aika helvetin hyvä tulos. Ottaa huomioon, että ensimmäinen peli on en saanut mappia lainkaan. Mut tosiaan mulla on toi oletusklassi. Ja siihen oletusklassiin kuuluu selvästi toi Scorpion. Oliko siinä jonkun sortista attachmenttiakin? Kai siinä Extended Max on. En mä usko, että siinä tavallisesti 42 on. 42 hieno luku muuten. Mutta en tiedä sitten, mikä se toinen attachmentti on. Mutta tosiaan, ja sitten siinä on perkkeinä. Siinä on Ghosti, Dead Silence ja en muista mikään muu vielä. Mitäs mä tästä nyt sitten vielä sanon? No. Voisin kai vähän mainita tosta Ghostista. Koska mä sitä tässä pelissä käytin, koska mulla ei vielä ollut Create-klassia auki, niin mulla tuli vähän semmonen käsitys, että tää Ghosti kyllä on aika helvetin OP. Tai siis, nyt sitä ei enää voi käyttää kämppimisessä, mutta edelleen jos sä kuljet jossain ympäri mappia koko ajan, niin toi Ghosti on OP. Yksi asia, mikä ei ole OP, on Dragonfire. Feilasin sillä aika raskaasti. Piri pieni pyöri, lapset siinä pyöri. Joo. Sen verran spoileria annan, että mä en saa enää kolmatta tappaa tuolla Dragonfireilla. Mutta tosiaan, mulla on nyt Black Ops 2. Ja mä ajattelin tehdä siitä videoita, aika paljonkin. Videoita sekä tälle kanavalle että Korpyry ENG-kanavalle. Ja mä ajattelin kysyä teiltä, että millaisia videoita te haluaisitte mieluiten nähdä. Haluaisitteko te nähdä gameplay-kommentaryjä vai live-kommentaryjä, missä mä niinku kommentoin peliä samalla kun pelaan sitä. Vai live webcam-kommentaryjä, jolloin mä kommentoin samalla kun mä pelaan ja lisäksi mulla on webcam päällä, että näette mun naamaa. Mä voin tehdä mitä tahansa näistä kolmesta. Et se on aika pitkälti niinku teidän mielipiteistä kiinni, että mitä te haluaisitte sitten nähdä. Ja toinen asia, mitä mä haluaisin teiltä kysyä, on standardit. Elikkä millaisia standardeja mun pitäisi laittaa sille, että miten joku peli on mennyt, että mä upittaisin sen YouTubeen, koska tietenkään mä en voi jokaista peliä niin uploadaa YouTubeen. Mä pelaan, tuun todennäköisesti pelaan tätä 2-3 tuntia päivässä. Siinä tulee niin kuin aivan järjetön määrä pelejä upattavaksi YouTubeen, ei kukaan jaksa katsoa puoliakaan niistä. Että millainen standardi olisi niin kuin hyvä uploadaamiselle? Puhutaanko me niin kuin tyyliin vähintään 20 tappoa ja vähintään vaikka 2 KD. Että tämmöset nämä standardit, jos ylittää, niin voisi uploadaa vai jotain matalampaa vai jotain korkeampaa. Niin mä oon niinku teidän mielipiteenne. Mutta mä sanon jo etukäteen, että ei kannata mitään hirveän mahtavia tuloksia odottaa multa, koska mä en oikeasti ole mikään hirveä pro. Mä tässä ensimmäisessä pelissäni sain ihan järjettömän hyvän scoren sinänsä, kun ottaa huomioon, että mulla ei ollut mitään Create-klassia auki. Mutta mutta. Ei.
tämmösiä pelejä ei mulle tuu niinku joka peli, eikä joka toinen peli, eikä joka neljäskään peli. Että tämmösiä saatte sitten kyllä odottaa. Ja no, jos joku haluaa nähdä zombeja, niin mä voin toki laittaa niitäkin. Jos joku haluaa nähdä jotain kampanja playthroughta, voin mahdollisesti tehdä niitäkin, jos vaan ihmiset haluaa niitä tarpeeksi. Ja yleisesti ottaen teidän mielipiteet tulee vaikuttamaan siinä, että mitä videoita mä teen. Siinä peli loppu. Final score 20 tappoa, 4 kuolemaa, 0 assistia. Ja olin tiimin toisiksi paras scoren puolesta. Vaikka tuolla jatkalla oli huonompi KD. Haista vittu. No. Mutta ei tässä tosiaan mitään. Kertokaa mulle kommenteissa, mitä tykkäisitte nähdä. Ja hei hei!